Jo vain. Kotti on tultu ja töissä on käyty. Niin, menkää vittu töihin. Töihin. Menkää tekemään töitä. Vittu. Tuossa tosiaan laitteli sitten joku antoi vinkin, että puutarhaletku tai mitä se on tuommoinen vihreä, niin tuommoisesta, eli tuolta lähtee nyt, no tuommoisen vihreän letkun sisässä kaikki sähköjohot, niin tuo on hyvä idea. Idea, että tuo on sen verran paksua tavarata, että se ei mene rikki. Ja toinen mitä ehdotettiin, niin oli joku vesiletku tai vastaava, mutta tuo on hyvä, kun sattuu olemaan kotona vielä puutarhaa tuommoista vihreitä, niin siellä ne nyt nätisti mennä se johot sisällä. Ja tässä mulla on sitten lattauspiste. Piste ja pitäisi varmaan toinen tuommoinen akkulaturi hommata, mutta pärjää minä tosi yhdelläkin, että kaikuluottamen akku on sen verran pienempi, niin se lattautuu aika äkkiä tuo että minä kun se töiden jälkeen laitan lattaaksi, ensin tuo kaiuaku. Ja sitten tulee iltamyöhäiselle joskus, ennenkä nukkumaan mennyt 11-12 aikoihin, niin tärrättää sitten tuo keulakonnen aku, niin se on sitten aamulla valmis. Ja tuohan on semmoinen laturi sitten, että se ei niinku ylilattoa sitä tänään, että se menee semmoiseen valmiustilaan sitten kun se on se akku täys. Ja minä kyselin tuosta laturista just sieltä akkuliikkeen edustajilta, että minkälainen Suomen aku tosiaan, niin Suomen akuilta kyseli, että miten se vähän nostellaan vinkkiä noihin lattashommiin. Me kyllä tiedätte, kun olet ammattilaisia, niin ammattilaisia sen suhteen. Mutta tosiaan tämmöisessä vihreän letkun sisässä nyt on kaikki niin kuin siistitin tuonne. Tuohan on joku, en ole muuten varma, mutta tuo saattaa muuten olla, joka tullut, en muista oliko tässä mallissa, mutta tämähän jossain mallissahan saa kaikuluottaa, nyt luottaamme niin kuin yhdistettyä tämän keulamoottori ja näin. Mutta itse en varmaan kaikkuu sitä yhdistä, ei sitä varmaan, en muista, mutta saako tätä mallia siihen laadettua. Mutta huomenna se on tosiaan viimeinen päivä ennen lomia, lomahommia, viimeinen työpäivä. Ajattelin lähteä huomenna iso ahvenen perä viimeisenä ennen lomia käydä suurroittamassa isoa ahventa ja koettamassa, että ottaisiko. Kuha oli kiven alla. Minähän olin niin tekemisessä sitä jaksoa, että mistä kalat löytää. Se on vähän vaikea tehdä kuin itsekään löytää. Tai tänään en löytänyt. Pikkusen ollut minä en tiedä, että no Jokkanen, mikään vuosihan ei ole veljiä, ei ole keskenään vuodet, mutta olisin olettanut, että ne olisi nyt ollut tietyssä paikassa, mutta siinä saattaa vähän mennä, että saattaa vähän tuo vesi kun kylmennö, niin ne sitten tullut tuonne tietylle alueelle. Mutta suurin piirtein samoilla alueilla ne on vuodesta vuotta. Mutta katsellaan sitä sitten. Ja sehän tullut sitten tosiaan loman jälkeen, niin pistin tuonne kalastuskanavalle, niin sanottaa nyt tielläkin, niin tällä kanavalla, niin loman jälkeen sitten, niin minä pidän kalastus, eli pottukora kalastaa kanavan spesiaali, sitten 7000 tiloja, tämä on paljonko sillä nyt on ollut, puuttuko sitä 80? Minä luulen, että ne tullut aika äkkiä tuossa loman aikana varmaan täyttyy viimeistään, niin 7000 tilloita on silläkin kanavalla kohta kasassa, niin minä pidän sitten 8 tunnin striimi, semmoisen spesiaali. Eli 8 tuntia koko päivän on kamera päällä ja striimi pyörii. Että uomusta jossain vaiheessa aloittelen, kun tulee
järvelle ja sitten lopettelen kun lähden. Semmoinen striimi, että minä vähän suunnittelen sen tuossa. Suunnittelen sitä tuossa ja minä tiedän varmaan sitä just semmoisen, että siinä sop sitten katsoa, että vähän vaikuttaa siihen päivän kulukkuun. Vai valita vaikka, että kun on jikejä, että millä näistä lähdetään heittämään ja vähän osallistua siihen kanssa. Mitä minä tuossa kehittelen sun se ohjelma ehkä siihen sitten. Oikein ohjelmanumero. Mutta siitä se tulisi ohjelmanumero, kun minä ja tuo Tampereen Teroni laitettaisiin yhteen striimi. Minä sanon, että siitä se tulisi ohjelma. Periaatteessa eihän se Tampereen Tero ole, se, jos minä juon pullon viinoa. Sen takia minä en juo viinoa, kun jos minä juon pullon viinoa, niin se on 100% varma putkareissu. Jos minä lähtisin tuonne kylille, niin kuin tuo Terokkiin heilumman ja kameran kanssa, niin 100% varmasti on putkassa. Tämä on nuorempana oltu, niin minä olen niin monta kertaa ollut siellä putkassa juuri sen viinan takia. Että varsinkin niin kuin, ei miedot, niin kuin oluet ja semmoiset ei ole niin kuin, laita sillain pimeen tuota blackoutia, mutta sitten kun kirkasta viinoa otetaan, niin sitten alkaa. Niin kuin. Että en periaatteessa, kun minä tuota Terroa nyt olen vähän seurannut tuossa, niin minä kun juon kirkasta viinoa, niin ihan samanlainen meno on sillä. Ja minä mietin, että jos minä ja Tampereen Tero, niin minä ottaisin viinapullon ja Tero juos mitä juomme normaalistikin, niin minä sanoin, että kyllähän sitä vittu tulisi kuule striimi. Ja todennäköisesti se piättyisi putkaan, mutta en tiedä. Mutta siitä tulisi striimi. Striimi, kun sitä painettaisiin menemään. Teron kanssa, niin Tampereen yössä. Olisi puhumista pitkässä aikaa siellä. Mutta eikä tässä tämä kummasempia. Kaavassa tuossa kävin, niin kaapossa kävin ja lähtin viemään ruuat tuota jääkaappia järjestelemään. Mutta ei mitään, ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin.